Jonttu ei päässyt. Olit sä olit vähän liian lyhyt. Okei, no Anni meni. Katsotaan tästä. Sun piti olla varpailla. Tää pyöri vielä kirran päin. No kyllä se ensi kerralla kun tullaan tänne, niin pääsee. Itse mä en tiedä nyt. Perkille kun ei näe, tuleeko ne? Kuvaako se nyt vai ei? Kuvaa se. Kyllä Annikin kuule totin. Luuleeko sä Jonttu, että olis pelottanut tossa? Oho, meniks? Hei, ne meni ympäri, kato. Nyt se Anni jo oksentaa. Panna Jonttu nää YouTubeen, niin voit näyttää äidilleskin. Sitten kato, voitte mennä tuonne Vesimäkeen seuraavaksi. Siinä vähän virkistyy. Siinä oli Annin hurjareissu. Wow.